Mitä teistä tulee, kun te valmistutte? Hyvä kysymys. Sitä me itsekin mietitään vielä. Meistä tulee erä- ja luonto-oppaita. Tämä on varmaan se virallinen nimitys. Me voidaan olla töissä esimerkiksi jossain safarifirmoissa tai oikeastaan tehdä mitä vaan semmoista niin opastoimintaa luonnossa. Kesä- ja talvioloissa, eikö? Joo. Mitä kaikkea täällä opiskeli? Paljon kaikkea. Kaikkea niin kivaa. Biologiaa. Erätaitoja. Opetellaan ajan koiravaljakkoa. Ja... Se, että niin kuin paljon tehdään käytännössä asioita, että ei ole niin, minkään luokassa istumista. Ja se on niin. Niin käydään vaeltelemassa ja melomassa ja hiihtämässä. Ja tämä tämänpäiväinen lumikenkäretki on aika tämmöinen normipäivä, että saatetaan aamulla tulla luokkaan ja todeta, että nyt mennään moottorisahalla kaatamaan puutosta koulun pihalta ja sitten mennään. Se on. Ja se, että ei pelkästään olla vaan siellä niin kuin maastossa, mutta sitten opetellaan myös niin kuin sitä, että ymmärtämään, että mitä kaikkea siellä tapahtuu. Juurikin niin kuin Joen sanoi, biologiaa ja ekologiaa ja kaikkea tämmöistä, että ymmärretään, mikä siellä asioiden takana on, että miksi asiat tapahtuu. Ja tietenkin harjoitellaan sitä ryhmän vetämistä ja opastamista. Niin. Siellä aina vuorotellen ollaan eräoppaita ja vuorotellen ollaan niitä ruskamummoja, joita paimennetaan siellä, että sitten vaihdetaan roolia välillä. Joo. Miksi te haitte tähän koulutukseen? Mulle tämä on vähän niinku luonnollista jatkumoa. Mä oon tehnyt alan töitä aikaisemminkin, mutta nyt saadaan niinku siitä ihan virallinen paperi ja oppia ehkä vielä jotain lisää. Ja on se hyvä tapa viettää vuosia ja miettiä, että mitä sitten sen jälkeen. Eiköhän me kaikki tultu vähän niinku kokemuksia hakemaan ja huippuelämyksiä. Teistä oli jotkut jostain vähän kauempaakin. Miten te olette tänne päätyneet? No mä oon ite Helsingistä ja ihmettelen välillä ite, miten mä nyt tänne keksin muuttaa. Toisinne puoleen maata. Mutta ei ole paljon tarvinnut katua, koska täällä on niin kaunista. Ja kyllä niin mä uskon, että tää vaihtaa aina jonkun Vantaan aikuisopisto. Sielläkin on kuulemma eräopaskoulutus. Mitenkäs sitä paikkaa väheksymättä? Kyllä tää on ykkönen. Joo. Mun jos on niin mahtavat maisemat, että ei täältä... Tää on niinku ihan paras paikka opiskella tämmöstä. Että... Täällä elää enemmän päivässä, kuin elää jossain kaupungissa vuoden. Niin. Miettii siitä. Onko ollut mitään sellaisia yllätyksiä, positiivisia tai negatiivisia? Ehkä sitä ei olisi uskonut itse aikaisemmin, että niin hyvin tulee juttuun eri-ikäisten kanssa, että meidän luokalta saa eri-ikäisiä kavereita. Erilaisia. Niin, erilaisia, niinpä. Kun en olisi ikinä tavannut kenenkään teistä. Niin, niinpä. Ja ei normaali elämässä kohtaa jotakin kolmikymppisiä, siis sillä tavalla, että liikkuu aika paljon omaa ikäisten kanssa. Niin siistiä, että täällä on ollut eri ikäisten kanssa. Joo. Jääkö sitten jotain hyödyllistä täältä käteen, vaikkei jatkaiskaan varsinaisesti? Vaikka kuin paljon. Kokemuksia. Joo. Ja monenlaisia taitoja. Ja ei pelkästään se, että vaikka me nyt ei työllistyttäisikään eräoppaiksi tai mitenkään tämmöiselle alalle, mutta kyllähän tämmöinen vuosi tuo ihmisen elämää hirveästi silleen, että menee sitten päiväkotiin tai jonnekin virastoon töihin, niin kyllähän siitä niin kuin saa hirveästi irti ja erilaisia näkökulmia, uusia tapoja ajatella. Ja joka viikko tulee kaikki uusia kokemuksia. Siis ihan siis tuntuu, että on koko ajan vaan lomalla. Me saa opintotukea siitä, että me vaan hengäällään tuolla ja tehdään kaikkea tyhmää, mitä me ollaan aina haluttu tehdä. Niin, niinpä. Kuulostaa kyllä hyvältä. Mikä täällä on ollut teidän mielestä parasta? Mulle ehkä on ollut parasta noi vaellukset. Niissä on niin siistiä, kun ollaan luonnossa, kaikki turha jää pois ja sitten ollaan yhdessä. Vilpisjärvi oli mun mielestä. Okei. Se, että se on kaunista. Se, että niinku huomaa, että pystyy vaikka kuukaudenkin pärjää ilman kännykkää ja tietokonetta ihan hyvin. Että täällä voi sitten kaverit tulee koputtaa ovelle, että moi, voitko nää alkaa. Ei tässä niinku mitään. Joo, suosittelisitteko tätä? Joo, todellakin. Mä oon ihan varma, että sä oot täällä ensi vuonna kanssa. Ehkä. Joo.
Me ollaan jo kaikki sukulaiset rekrynnyt tänne. Joo, että jos se nyt tutkijahommat kiinnostaa, niin tervetuloa muonioon.